Kello on, mitäs tää näyttää, 8:20 aamulla. Mä oon herännyt 6:30 aamulla, en vaan saanut unta. Ei siinä mitään vikaa, mä oon nukkunut kun tukki joku 5-6 tuntia, et mä oon ihan ok olo. Sellainen tossa noin pikku aamujoogailut, en oo brekuu vielä vetässy, et mä menen käymään tossa kaupassa, että mä en nyt sitä mikrofonin batteria. Vähän pääsee kans jalottelee tohon noin heräilee lisää. Ja sit mä tuun takas tähän näin, syön nopean brekun ja mä lähden kentällä. Mun on pakko sanoa, että mulla on niinku tässä, mä en oo nyt puhunut tästä näin, kun ei mitenkään oleellista ja en mä oo mikään huippu-urheilija, mutta mähän oon vasen kätinen. Mulla on tää vasen ulkapää, mä en tiedä mikä tässä on, mä oon käynyt 2 kertaa fysioa tässä näin 10 päivän sisään. Ja huomannut sen, että pelkästään levolla se auttaa, se ärsyyntynyt, että se ei ärsyynny. Et nyt kun mä pelaan golfia, niin tätä sattuu ihan törkeästi, plus toi kun mä reissisin ja mulla on kaikki laukut ja joudun koko ajan kantaa jotain, niin ärsyyntyi tosi paljon, että ei tiedetä mikä on, ne olettaa, että se on toi mun haukan jännelihas on tulehtunut. Ei voi mitään, pitää vetää buranaa joka päivä tässä näin aamaa, että jaksaa pelaa ja pystyy pelaa. Mulla on ihan sama, mä en pelaa golfia anyways täällä, että sitä varten mä oon tullut tänne näin, että leikataiset käsiirti Suomessa, jos niin pitää. Mutta ei siitä sen enempää, että katsotaan sitten myöhemmin, jos se tulee ongelmaksi, mutta mä nyt yritän sen kanssa pärjää. Mutta anyways, mä lähden nyt tonne kauppaa. Mä en ota teitä mukaan, mä tuun kohta takas, vedetään breku ja sitten mä pakkaan loput kamat tässä, näyttää ottaa tullut driveri esimerkiksi kiinni ja tälleen näin. Ja sit mä menen kentällä, kun mun pitää mennä vähän aikaisemmin sinne, niin juttelee ja kattelee minkälaista meinaa. Mä eilen fiilistelin sitä kenttää. Eli kenttä on Songhual niminen, se on tossa lentokentällä itäisellä puolella. Tästä ajaa about 20 minuuttia sinne golfkentälle. Ja tää kenttä on äänestetty Golf Digest, muistaakseni sanoi, että 6. paras kenttä täällä Espanjassa, eli ihan niinku Euroopan tuurin tasoinen kenttä kuulema, tai ne yrittää siitä tehdä. Ian Woosnam sanoi, joka on voittanut aikoinaan Mastersissa, sanoi, että vähän Auguston tyylinen. En tiedä. Tää niinku hinnaltaan tulee olemaan kallein kenttä, minkä mä pelaan. Tässä oli green fee muistaakseni 165 € nyt tällä hetkellä tätä vuoden aikaa. Et mä en tiedä, onko sit kalliimpi vai halvempi muina vuoden aikoina, mutta 165 € todella tosiaankin oli hinta. Ja tää on kallein kenttä, joten tästä tulee mun mielestä aivan törkeen siisti päivä. Tervetuloa tänne Songhualin kentälle Majorkaan. Nyt kokeillaan jotain uutta ja kivaa. Kuten huomaatte, kuvahan on pysähtynyt, mutta meikäläisen ääni kuuluu vielä teidän korvassa. Eli mä aion kommentoida tähän itse mun pelin päälle tälleen tätä kautta. Totta kai sieltä tulee pikkasen puhetta myös itse kameralle kentältä, mutta mä oon halunnut kokeilla näitä pitkään jo, että jos te olette ikinä katsoneet Random Golf Clubin videoita esimerkiksi, tai Golf Sidekickin videoissa löytyy YouTubesta, nehän tekee ihan samalla tavalla. Ja se periaatteessa toimii niin, että tää vapauttaa mut siitä, että mun ei kentällä tarvi hirveästi jubaa itse kameralle, ja mä voin keskittyä siihen pelaamiseen, mä voin keskittyä siihen mun pelikavereiden kanssa juttelemiseen, ja ei tarvi niinku tehdä montaa asiaa samaan aikaan, ja te silti saatte, mitä te haluatte, että mä kommentoin itse peliä. Joten lähdetään nyt tällä kokeilulla. Katsotaan, miten tämä homma toimii. Eli eka reikä on itse asiassa 10. reikä, eli takaysillä aloitetaan tämä Songhualin kentällä. Tämä on tosiaankin 355-metrinen par nelonen, tuollainen pienehkö dogleg oikealle. Et siellä oikealla on isot bunkkerit, niitä mä yritän välttää tässä avauksessa, ja se on tarkoitus. Ja lähdetään nyt suoraan tästä näin pelin mukaan. Tosiaankin avaushan sitten paino sinne bunkkeriin kuitenkin ja tosuu reunaa ja rullas sinne bunkkeriin.
Siellä on aika hienot näkymät taustalla, että mikäs siinä. Noin, toinen lyönti suoraan takas väylällä eteenpäin, sehän on tärkeintä. Ja muistetaan haravoida bunkkerit. Eli nyt on vetke kädessä, lähestyminen pitäisi tehdä. Ja mun reaktion perusteella kuulla, että sehän nyt ei ihan nappi mennyt, että se meni pitkäksi. Tässä oli välivetke välissä, tai mä lyhin vetkelyönnin välissä, koska oli aika vähän niinku kortilla. Tää on tosi vaikea putti alamäkeen tossa noin, kunhan vaan heitettiin sinne niin ja nopea täppin, että päästään seuraavan reijällä. Aloitetaan tuplalla, aika perus meikäläisen tyyli, kuten tiedätte. No niin. Ollaan täällä Songualin kentällä, takaysi alattiin pelaa. Etuysi mä päätin ottaa nyt vähän lämpöä, kun peli ei ollut niin hyvää tässä viime aikoina, eikä vaan päässyt pelaamaan. Plus vähän niinku ollut loukkaantunut, niin kuin mä sanoin aiemmin. Niin. Takaysi nyt tässä lähettiin ja jees, pitkäksi meni kolmas lyönti. Tuplapokilla aloitetaan tääkin kierros, mutta ihan jees meni etuysi, mä pissin pääsin 45, mutta iso ongelma tässä oli, mun piti ottaa golfauto, mulla ei edes ollut golfauto alun perin. Mulla on uudet kengät. Törkeän siistit kengät tätä reissua varten otin tietenkin. Ja nyt mulla aukasi jalat ja mulla on niin pahat rakkulat. Voitte katsoa kuvaa tästä näin. Niin. Mun on pakko ottaa golfauto. Eli 11 väylä. Pitkä par nelonen. Ehkä olisi pitää varoittaa, mutta joo, molempiin jalkoihin tuli noin pahat. Nyt mulla auto ja siteet jaloissa. Yritän nyt pelaa tästä näin parhaimman mukaan. Ei se mitään, ei se golfi pysähdy tähän näin, että pitää olla vaan hyvät valmistelut seuraavien kierroksien valkeen varten, ettei mene huonompaa kuntoon. Kattokaa, kun se menee lentokone taustalla. Tämähän on ihan 6 kilsan matka tuohon lentokentälle tää kenttä. Tosiaankin toinen lyöntihän painu sinne metsään, ei metsään, kun tonne veteen, huukin kautta. No niin, nyt yritetään vaan saada greenille palloa, mikä onnistuu. Se oli tässä nyt tärkeintä. Pelihän on tosiaankin ollut aika hukassa, että mä sanoin tuossa videon alussa. Tää on vähän vielä tämmöstä tuntuman hakemista plus sitten, että kantapäät. Kyllä voin sanoa, että toi päivä Ne oli tulessa. Mutta tripla päästään siitä poispäin. Sitten on pitkä par 5, 468 metriä. Se on niinku vettä molemmilla puolilla, kakkoslyönti ja valitettavasti se lähti suoraan sieltä off the toe niin sanotusti veteen. Sitten mä otin dropin sen veden vierestä. Painoin vaan pitkän lyönnin. Voi olla, että oli ehkä vähän vihanen tässä vaiheessa. Koska muistaakseni toikin pallo niin katos, jos mä nyt oikein muistan. Mä vaan otin dropin tohon noin. Kuten näet, en keskity yhtään. Mä vaan kävelen eteenpäin. Mä yritän päästä pois tältä väylältä. Nyt yritetään vaan päästä ulos bunkkerista. Se on tärkeintä. Pallokuppiin ja menoksi. Ja tossahan mä laitan sen aika lähelle lippuun ja seuraajat sanoi, että otappa nyt taskuussa siitä ja lähden nyt siitä. Ja mä en voi muuta kuin samastua. Sitten seuraava 13 reikä on par 4, 369 metriä. Se kaartaa tonne oikealle ja tietenkin mulla aukeaa vähän toi avausslaissina raffiin. No niin, siinä laitettiin kutosraudan muistaakseni eteenpäin vaan pallopeliin. Nyt mä pelaan semmoista viisasta golfia, että en yritä hakea väkisin greenille, jos ei saa niin kuin tästäkin. Se tuo joku 100-200 melkein lipulle, niin pelataan vaan semmoista mukavaa, rentoa, viisasta golfia. Ja rentoa mukavaa se tosiaankin oli, koska mä muistan tämän vetkelyönnin jälkeen, niin tuli sellainen olo, että kyllähän tästä golfista tänään voisikin tulla jotain, että saatiin se tuohon greenille ihan mukavaan paikkaan se pallo. Tosiaankin nämä putit voisi vähän tarvita apua vielä. Noin lyhkäiseksi ei voi jättää. Ei se mitään. Bogi erittäin tyytyväinen siihen
vaikean alun jälkeen. Kyllä huomaa, että kanssapelaajat myös huomioi sen, mikä on aina mukavaa, vaikka vähän aina kettuilee myös kuulupelin henkeä mun kanssa, kun pelataan. 14.329 metrin par 4. Mulla tosiaankin toi uusi maila tossa noin kakkoshybridi. Mä pelaan yhden kierroksen kanssa sen aiemmin. Mä laitan tuohon raffiin sen pallon vähän pitkäksi. Kakkoslyönti, tää oli muistaakseni ihan blind shot joku 165 ylämäkeen. Tällä pelataan nyt tota rauhallista, ei revitetä. Ei satutella. Nautitaan. Vitsi tää on siistii. Tää on kyllä eka päivä. Mulla on vielä 4 kierrosta golfia tän jälkeen, että let's go. Joo, kuten näette, että greenillä saatiin pallo, siinä ollaan jonkinlaisilla virkkupaikoilla kenties. Tai niitä virkkuja saako, sä jätät ne aina alun lyhkäiseksi. Huomaat, että mä en oo tyytyväinen siihen itteni, mutta kattokaa. Kyllä sitä parsaa sieltä myös tulee ja tuntui hyvältä. Nyt tullaan par 347 metriä, siinä on isot bunkerit, mitkä piti ylittää. Tää taisi olla mun päivän paras rautalyönti tiin päältä, koska mä laitoin sen ihan metrin kahden päähän lipulle, kuten näette siinä. Alamäki putti, mikä nyt ei oo helppoa. Mutta sieltä se virkku tulee. Nyt niin kuin alettiin vähän tekemään parempaa tulosta pikkuhiljaa. Valitettavasti tällä reijällä pitkä par 4, mulle ei tota kamera jostain syystä kuvannu. Mutta mä laitoin niinku myötätuuleen pitkän matkaa se pallo. Myötätuuli nappas sen ja se painoi tonne raffiin, tosi inhottavaa paikkaa. Yritän vaan lyödä sieltä pois ja sit kattokaa tää kolmas työntei. Tos nyt tapahtui silleen, että mulla aukas lapa, se meni viereiselle väylälle. Mä heitin sieltä pitcherillä noin lähelle lippua, että mulla oli niinku ihan ok chanssit pelastaa bogi, mutta meni just se just ohi se bogi putteen täpin tupla. Ei se mitään. Jatketaan eteenpäin. 17 reikä eli toka viikon par 3, 166 metrinen. Tää oli taas aivan loistava mun mielestä avaus. Ihan pin high heitettiin se. Ulkomaillakin korjataan divot. No niin, nyt alkoi olla vähän parempaa puttia. Eihän se nyt mikään hyvä ollut, mutta se on gimi paari annettiin sieltä ja sitten tullaan viimeisen reijällä par 5, tosi näyttävä. Mä avaan tässä näin mun kakkoshyrrellä. Laitetaan vaan se sinne peliin, että päästään toivottavasti girriin hakemaan. Sitten on neloshybridillä toinen lyönti. Taas hyville paikoille yritetään vaan laittaa se pallo. Sinnehän se menee. Ja nyt oli muistaakseni about 150 lipulla. Mulla oli rauta 7 kädellä. Tää oli vähän ylämäkeä. Mä otin pienen riskillä. Lähti ylittää suoraan vettä, joka on semmoinen pieni lampi siinä oikealla. Ja se just pomppasi siihen, niin greenin puoleen rullas lipun ohi. Eli mulla tossa pirkkuputti, kattelen sitä viimeisellä väylällä. Joo. Ei kyllä näitä greenejä ole tänään luettu hyviä näitä mun kävelystä, kuinka paljon sattuu. Ja sit siinä tosiaankin ne antoi mulle paarin, että haluttiin päästä klubille ja kaljalle. Olosuhteisiin nähden, niin mun mielestä oli ihan jees kierros. Eli ottaen huomioon mun tekosyyt. Eli isot rakkulat jaloissa ja olkapää kipeä ja että on surkea golfissa, niin loppuisi lopetettiin vahvasti ja hyvä mieli. Ja halusin vaan lisätä sen, että mä voisin vähän niinku arvostella näitä kenttiä, että tosiaankin ton kentän green fee hinta oli 145 euroa tällä hetkellä, niin kuin mä sanoin videon alussa. Ja oliko se 145 euron arvoinen kenttä? Mä sanoisin ei. Mutta ei myöskään ollut niinku huono kenttä, että mä näen miksi se voisi olla 145 euron arvoinen kenttä. Mutta pakko sanoa, niinku, että greenit oli ehkä se, josta jäi kiinni mun mielessä, että ei ollut sen arvoinen. Et siellä oli aika paljon semmoista läikkää, ettei kasva ruohoa
välillä tietyllä greenillä ja pomppii aika paljon palloa, niin mä en oikein digannut siitä tietenkään, että olettaisiin, että ne olisi paremmassa kunnossa. Muuten greenitkin rullasi hyvin ja oli hyvä laatus siellä, niin, ja fairwayt ja boxit, tee-boxit oli kyllä. Mutta mä nostan sen eniten hattuun silleen, että miksi toi 145 euron arvoinen, ja kyllä kenttä voi olla muutenkin kentän takia sen arvoinen, on henkilökunta ja kuinka mukavaa ja avulaista porukkaa siellä oli. Et tosiaankin, jos kuten varmasti näitte, niin mun kierros oli aika up and down. Osa syytä oli edelleen siinä, että mulla onko nää kantapäät. Mä oon nyt nää teipannu tälleen näin. Mutta alkoi sattua ihan törkeästi ja mä ysin jälkeen nopea juoksin klubitaloa ja kysyin vaan, että onko se mitä apua näytin mun kantapäät. Näin niitäkin ekaa kertaa siinä ja kauhistuneena. Ja jäässä tosi paljon, antoi paljon teippiä ja kaikkia sun muut paikkailla tossa noin. Sitten ne antoi mulla vielä auton siitä niin ja pikkasen alennus siihen golf-autoon, niin mä otin sen loppujuisen sen auton siihen, ettei tarvitse kävellä niin paljon, niin tosi apulaista porukkaa. Mä kysyin niin muutenkin, että saanko mä kuvata ihan niinku mä just ennen kierrosta, ja ne sanoin totta kai, että kuhanko se ok sun niinku kanssapelaajan kanssa. Et niinku tosi mukavaa apulaista porukkaa ja osas englantia kaikki päällimmäisenä, tai päällimmäisenä kaikki niinku suurin piirtein osas englantia siellä, kenellä mä juttelin ainakin, että mukavaa porukkaa ja hyvät puitteet. Range oli erittäin hauska, kuten näitte tossa lopussa. Sitten siellä oli chippigreenejä ja puttigreenejä erikseen ja tällaista näin. Niin en niinku sanois, että se oli 145 euroa kenttä, mutta mä antaisin sen 4-5 varmaan tolle arvostelun tolle kentälle. Mut ei vaan, oli ihan törkeä siistii. Tää on vasta alkamassa tää reissu, että se oli eka kierros. Vähän ehkä harmittaa, että oli tälleen näin näitä kaikki ongelmia tässä kierroksen aikaan, mutta taisteltiin läpi ja huomenna sitten yritetään uudestaan, että pitää nyt mennään ostamaan kaikki maailman salvat ja teipit ja en tiedä mitä muuta näihin kantapäihin, että pystyy huomenna taas vetämään. Voi olla, että pitää hankkia auto. Mutta tarkoitus olisi huomenna aamulla, mä lähden pelaamaan taas uuskenttätiedossa. En ole varma kuvaanko. Mä otan nyt kameran mukaan, mutta mä katson vähän fiiliksen messi, että ei ole ehkä tarkoitus huomenna kuvaa. Mutta kuten tiedätte, löydätte mun Instagramissa lisää tietoa behind the scenes tätä menoa. Ehdottomasti suosittelen, että menkää nyt sitä IG-stä seuraa, niin sieltä niin tulla huutelemaan mulle lisää. Juttelee, jos on jotain ehdotuksia, kysymyksiä sun muuta. Jos ei muuten, niin nähdään ensi kerralla, ensi viikolla toivottavasti. Ja muistakaa tilata kanavaa, tykätkää sitä videosta, tykkäsitte oikeasti. Mulla on ihan törkeän siistiä, mä nautin tästä päivästä either way. Ja me nähdään ensi kerralla.